puhutaan nätti keitsi. Mut totta tosiaan, tervetuloa tänne ensimmäisen matsin pariin Juhan kanssa kovellaan nyt. Hei Juha. Terve. No moi. Mikä kitti tää on? Ah. Mä en ihan varma, mut musta tuntuu, että on scoutti. Joku tyyppi tyttää tulla. Hei, tossa on kengät. Ah, juu. Jostain syystä tää alkaa ihan hommana nyt. Johtuu varmaan siitä, että mä kuvaan sen. Appu on toisen. Mä taas toisen. Joo, nais. Jes, mä saan miekka. Hei, mulla on sulle chest. Pitäisikö mennä midiin? Kato, et kuka ei pudota. Ai joo. Kanttiin varmaan tänne tulee pudottaa, tänne tulee pudottaa. Joo, mä tuun. Eikä se tippu! Toinen puto. Lol, rip. Mulla on ihan paskoja. Okei, Juho, nyt me rektataan kaikki. Tää on mun keitsi muuta. Niin, mitä tää on? Okei, mä rupean rakentamaan midin messä, otat chestit ja kaikkea. Joo, otin niin. Täältä tulee kaksi ihmistä, tuo auttaa. Joo! Joo! Se oli joku YouTube-ränkki, homo! Jödö mahaa, haista paskia. Jödö mahaa, haista jönssi. Jödö mahaa, haista jönssi. Just se! Hei, ota alhaalta. Mä otan nää. Joo. Tää näin. Täällä on Mr. Monsi itse. Tuleeko ihan ihme se on? YouTubesta. Aikeessa. Tuo auttaa. Täällä on taas jätki. Täällä on vaan nahkafullit. Joo. Mut tälleen toisaalta mulla ei ollu edes vittu niitä. Mä otan ton. Ja mä menen midiin. Joo. Ja mä koitan olla kuolematta. Ja arvapa rushattiinko meille. Joo, mut ei saa haittaa, koska mä pääsen pakoon. Mä tapoin tosi. Ah, mä vaan juoksin pakoon. Mä niinku oikeesti olin valmis vaan jättää sut sinne kuolemaan ja juoksen ite pakoon. Hei Juho, moi. Hei moi, mä oon tässä. Joo. Moi. Mä oon lovii. Hello. Mä oon tosin. Eikö mä tiedä, mulla on tässä paremmin hyblöit. No. Ah, no sitten ei mennä. Au. Okei, hyvä. Joo. Ai, sieltä tulee lisää. Joo, sieltä tuli lisää. Joo, mä oon sua parempi, sä oot ihan paska pelaamaan. Sä et tuu rushaa mua ton takia, haista paska, se oli just for the video content. Ei paska! Ei moi! Ei! Terve! Ei! Miten menee? Ei! Juho, ei! Juho, sun äitis on sotanorsu. Haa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 
mikään ääni. Ei tota ei ole tapahtunut! Miten ois Juho? Että kävele teidän alakertaan ja kaadu portaissa! Muuten hyvä, että meillä muuten hyvä, että mulla on vain meillä on vain yksi keikko. No mut turpa kiinni. Rakenna teille alakerta ja no, kaadu portaissa. Lareita. Pointti on se, että kato moro. Et sä, ei vittu saa, tänne on pyykele. Mulla on piru hyvä idea. Älä pudota mun, joo. Kato, älä pudota. Okei, mä katon vasta. Heippa. Mikä knockback sulla oli siinä? Kolmonen. No hyvä tietää. Kiitos vaan. KB apusea niin helvetisti. Kyllä. Voita peli Rodilla. Jee. Yeah. Okei. Okay. Nose for challenge. Oh, mitä? Joo, se vähän lakas. Joo, mitä sinne pitkällä?
Oikeesti, enää kolme tyyppiä sun lisäksi. Hei, käypä sen puun takana heti, kun se lähtee rakentamaan. Bye, have a great time! Lol. Hacker! Hei, mulla on nahka fullit, tuu alas. Sä mä tahti voittaa tää. Mä otan nappaa sulle jo. Aika no. Orgasmin pallero, vaikka mitä. Hei, moi! Arva kuka rushaa. Etkä rushaa, en mä tehny sulle mitään. Katotaanko? Arva mikä kitti mulla, arva huviksis mikä kitti mulla. Mulla on se Fishermani vielä. Ihmen runkkari, pysy siellä. Rekt! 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 Jätkä lähti vittu puhelustakin. Meni moti. Varmaan meni vähän moti. Miten mä hyppäsin tosta alas?! Tai ollaan käy jo pölyllä. Voi vittu! Okei, kiitos kun te kaikki katsoitte tän videon ja toivottavasti te tykkäsitte ja jos tykkäsitte niin heittäkää tykkäys. Ja juu, on tyhmä, heippa!